Off the topic. Sä et härnää eläimiä. Varsinkaan jos kyseessä on kissat. Se on kolme syytä, minkä takia sä et halua härnätä niitä. Ensinnäkin ne näyttää siltä, että ne aikoo kynsiä sut ihan justiin. Toisekseen ne luultavasti kynsii sut, jos sä oikeesti härnäät niitä. Kolmannekseen ne vetää sua lättyyn, ne kynsii sut hengiltä, jos sä härnäät niitä. Vähän niinku tälle jätkelle. Älkää vittulko kissoille. Mutta ei oikeesti. Jos jostain syystä tähän mun talouteen, meidän talouteen tulisi kissa, niin se olisi sata varma, että meillä myös olisi se koira, joka oikeasti pitää kuria tässä talossa. Ja mun ehkä pitäisi opettaa sille koiralle sit jotain semmosia niinku kikkoja, että se niinku pitää sen kissan loitolla, koska mulla on huonoja kokemuksia kissoista. Ei sillä, että mä olisin härnännyt, mutta kissat on jostain kumman syystä, en mä tiedä mitä ne aistii mussa, mutta ne aina oikeasti kattoo mua pikkasen liian murhaavasti. Ja mä aina silloin yleensä menen taka-alalle kissoista. Mut jos meillä olisi kissa, niin mä haluaisin opettaa sille koiralle, joka meillä silloin on sen kissan kanssa, tämän. Okay, be a good puppy. Beevil. Be a good puppy. Beevil. Be a good puppy. Be good. Näytä ilkeältä. Näytä ilkeältä. Murise. Ilkeältä. Ei. Murise. Sä oot ihan hyödyt. Meillä ei tuu kissa. No alright, en mä oikeesti noin koskaan meille hommais kissaa. Ei siinä oikeesti, mä pelkään kissoja yli kaiken. Ihan vaan sen takia, että ne näyttää siltä, että itse paholainen elää niissä. Mut se on vaan minä. Mutta mä tiedän, siellä on paljon kissa-ihmisiä rakastajia. Se on todellakaan. Mä en todellakaan tarkoita, että kissan omistaja olisi mitenkään huono tai mitään. Ei, en tarkoita sitä. Vaan yksinkertaisesti sitä, että mä en... Mussa on se heikko piste ja se on kissa. Mä en pystyis kuvitella herääväni siihen, että kissa tuijottaa mua oikeesti sen näköisenä, että se kohta ottaa tyynyä ja tukeuttaa mut. Mut sit mennään kolmanteen videoon, jonka tuli sattumalta mulle. Ja tää video on vähän semmonen henkilökohtainen Rauma, koska mä kasvoin tämän parissa. Ja mä en luultavasti tuu koskaan näyttää enää tätä mun 3-vuotiaalle tyttärelleni. Ikinä. Miksi teitä? Mikä teitä vaivaa? Jesus.
like you're freaky and I like you as... Okei, kunhan prätkähiiret ja Pelle Hermanni jätätte rauhaan, niin mä oon ok tän asian kanssa vielä. Mut eikä meitsil muuta. Tässä oli 3 videoa, mitkä mä löysin nytten. Ja seuraavista videoista ehdottomasti laittakaa mulle viestiä, laittakaa mulle linkkiä, mitkä videot, tuoreet videot te haluatte löytää täältä näin seuraavan kerran. Mitä välttämättä kaikki muut ei ole nähnyt vielä. Laittakaa mulle viestiä joko Facebookissa, Twitterissä tai täällä YouTubessa, niin mä tsekkaan ne läpi. Ja me nähdään ensi kerralla off-topicissa. Andy kuittaa. Morjens.